Tosi hyvä. Tässä on Kilonpuiston koulu auttipuoli eli erityis- ja autismipuoli. Meidän koulussa on 700 oppilasta tällä hetkellä. Tuolla taas on meidän koulun ruokala. Tää on kyllä ihan vitsi iso. Joo, mutta eteenpäin. Ja tossa taas lähti musiikin luokka. Ja tuolla se musiikin luokka oli. Tossa. Nyt mä kuvaan sitä. Sitten mä zoomaan. Nyt ollaan koulun kirjastossa. Yllättävän paljon on kirjoja. Ja juu, tällainen mesta. Tää on kyllä paras koulu. Mennään kotitalousluokkaa päin. Mä käyn kattoo, että onks vessat suljettu. Tässä valot suljettu. Suomen kieli. Näköjään kaikista. Tässä on valot. Niin, ja nyt ollaan sitten menossa tänne kotitalousluokkaan päin. Älkää kysykö kuka toi oli. Ja noista rappuisista pääsee ulos. Mä kysyn miksi mä edes kuvasin tyyppi. Tossa on, tai täällä on köksäluokka ja tossa näkyy köksän ope. Tossa. Ja mä en nyt tiedä miksi mä edes kuvasin sitä. Ja ihan vitsin iso köksäluokka voin sanoa. Ja nyt sitten ollaan ulkona. Ja siis toi aito on sen takia, että meidän oppilaat ei voi karata niinku tuolta pihalta minnekään. Esim. Selloa tai niin. Ja toivottavasti sä nyt tykkäsit tästä videosta. Moro!